Se seis. Kun mä heikän, jos se syö, sitten kuva se. Oho. Joo, mulla on video päällä. Hei, sitä on tää punainen käpy. Tuu, punainen käpy. Ei se oo. Siis mä annoin sille punaisen. Se orava. 2 oravaa? Yksi on tässä. Annetaan tälle. Ei enää tolle, se ei syö sen. Oli. Ei heitä! Vaan anna, laita rauhallisesti. Oh my god! Oh my god. Se kävi sun päälle. Miten? Annetaan lisää käpyä, sit tulee mun päälle. Hei! Ota. Tässä on sen ruokaa. Tässä se ruoka. Miten se tietää, että se on se oikea käpy, joka pitää se syödä? Hei, tossa! Häh? Se tietää ihmisestä, että mä sanon osoitan sille. Joo. Orava, söpö, tuu mun käteen. Tuu mun käteen. Mä oon tää. Hei, siinä on se ruoka. Ei toimi niin. Miten? Ai tää! Ota, hei, laita sen tänne. Ota, mä haluan tehdä. Ei. Missä sä löysit tota? Se tuli. Niin, eikö ketä nähtiin, että orava syö sen? Se on tossa! Orava! Onks tää popcorni? Ei, se on Saksan takia. Onks se orava ruoka? Joo. Se tulee mun luo. Ei se oo toi, se on tää. Se on se tää, joka... Se on se oravan ruoka. Eli... Käpykin on arvoinen suokka. Niin, mut käpy jos on pähkinää. Missä se on? Älä. Mä pelottaa, se tulee mun käteen. Hei, tuolla käpy. Se syö sen. Se melkein syö sen. Savi, se melkein syö sen. On toinen orava. Onks tuo toinen orava? Kato, 2 oravaa on yksi tässä. Hei, tää on pieni käpy. Tää voi syödä tätä. Se oli melkein sen häntä. Annetaan tää isolle. Ei se tykkää mustasta. Koska musta on niin kuuma. Ei oo. Ota. Annetaan käpy sille. Se voi syödä myöhemmin. Missä se on? Yksi on tässä. Tossa. Siis se syö sen käteen. Tuu! Laita sinne! Se tuli sen käteen! Vielä. Syö ruokaa. Kotitaanko se? Kutitaanko sua? Ei se tykkää käpystä. Tykkää. Miksi ei se tykkää käpystä? Se orava tulee sen käteen niin söpö. Kato, mä otan sen silmä. Söpö! Söpö, tuolla on sun ruoka. Tässä on sun ruoka. Tää haluu etsiä syö ruokaa. Mistä se löysi nää? Kaupasta ostaa. Kaupasta ei lasketa. Söpö. Söpö. Aina kun sä sanot söpö, se tulee sun luo.
Mutta Sepä asia, kun tuli... vielä sun vielä. Tuo on hämäkki mun päällä. Sabi puisto! Sabi puisto tän jutun! Se on hämäkki mun päällä. Poistin sen. Se syö ruokaa vieläkin!